Jos palkkasin sen Pepe Paikkaa. Se on saa siihen laulaa. Niitä vaan kiinnostaa se, että oltiin 3 viikkoa. Se on aina, että ne olisivat oli sellainen yleisiin. Yhdellä ei kiinnostaa, että miten se parannetaan. Mutta jos tämä muistakin kyse, niin eihän se nyt sillä lailla tee. Yleisiin kyse on tavallaan. Jos se pelaa. Kova tilanne. Nyt siitä! Se olisi muuten mennyt sinne takaisin kulua, mutta on kalasti naamalla. Onneksi mä pelasin hienosti se välierä eilen Espanjan liigassa. Se oli varmaan paras peli. Se oli todella Switch it! Hyvä kun äijä tuomari sen. Nainen veteli eilen niin vihkoon, että kyllä ne on vapaa. Täällä olisi vähän enemmän katsoa. Tuossa äskeisessä pelissä, kun sain sitisen vaparin. Tai kun toi mitä katsoit, tuota Oslon vaparin, kun sä sait. Eikö oikeasti oikein istua? Niin, eihän siinä tapahtunut yhtään mitään. Jotain muuta. Ei se ihan ilmatteessa, kun vaan kaatu palloon. Mennään. Oi Salma, valtuun! Liike. And again. Sit. Hyvä Mari! Keep a shout, girls, Salah, keep a shout, keep a jump. Millä täällä pärjätään? Tää
Siitä tuli se eilen niiden 1-0 maali, mitä 14 pelattiin läpi laitosta. Se on semmoista ärsyttämistä. Joka toisaalta. Ketä vastaa se Barcelona on finaalissa? Olis Barcelona 0-5? No tuu geis! Barcelona vai? Kyllä. Ah, niillä oli se välieräaamu. Ne voitti sen vasta 3-8. Ei lähelläkään. Jääkin reis! Huudolla. Joo, oikein se pitää viheä tässä tilassa. Mun mielestä se ei näyttää. Hieno, Mari! Nyt pitää mennä. Ei ole lähelläkään. Apu, kato missä muu. Ei kerkeä. Mulla on myös tulikuuma stoltti. Mikä se katko sen oli? Muovipenki. Ei oo
paitsi jos esit. No sai! Oi oi! Tää toi oikein tällä paitsi. Näkeehän se paremmin, kun se ajoi tuossa. Ready? No. Go on, Salma. Take her on. Take her on. Hyvä, Mindy. And again. Hyvä. Hyvä, tytöt. Koskaan ne ottaa sen siihen jälkeen. Siinä edellä, edellä, edellä. Ei niin tiedä. Ei ole tarjontaa. Ei niin. Jäänästi. Helposti kelaamaan. Nyt on nätti. Vielä. Siinä kehtii. Come on, girls. Ja tuosta apuja. Kautta niin, vei! Voisi syöttää sen vieressä. Ota. Seuraavaksi mulia epäin. Se Oslo pelasi ihan jämäkästi. En mä käy mitään. Mä en edes pitänyt sitä Osloa. Niin mä en pitänyt tässä mahdollisena jatkoa. Hyvä maa! Mitä toisaalta mä en tiennyt, että mä tulin keräytyä. Niin tässä oli... Rauta on working fine, brilliant! Rauta on Salma! Go on! Run him! Run him! Good girl! Brilliant! Vähän eri kohtaa. Niin tästä kun on tämmöinen B-paita päällä. Saako olla? Eli ei vaan koko kalle. Siis kipi Anja. Ai niin se iso niitä esimerkiksi. Hyvä Mindy! Istu tuon keskeen vaihtoehtoon mun mielestä. Ai, hyvä Mindy! Okei. Luulen, että sekin on aika iso rakente. Kyllä se pelasi mun mielestä tosi paljon niistä peleistä. Se avauspeli meitki vasta, mutta se oli koko ajan kentä. Oliko teissä? Olte op, Ive! Olte op! Okei! Olte on, Ive! Thank you.
Bring it. Ne saa jonkun niitä kuukauden semmosia seteleitä, mitä me kesätyöitään niinku Paljon siellä on 42. Joo, nyt on hyvä. Oi, ai, yes! Ai! Vielä vieläty täytyy! Olisiko tämän seksikotkun siitä? Tulee näin, että säilyy eilistä maaliin. Niin. Nyt on kiire, jos ei tota saa. Go, Betsy! Au, Sissi, au! Ei tuo tullut maali, ei se ole maali. Ei se ollut kyllä maali. Ei se ollut maali. Miten se on? Menee pilkulle siis toi finaali, jos ei kohta tärähdä. Ilmeisesti niin. Vitsi, kun meillä tulisi erätauko, mutta tulisiko erätauko samaan aikaan? Mitä se on? Meillä kolme. On niin vielä, hei mennä. Sekin! Meillä on 12 minuuttia. Monet tää alku varttia, vaan just muuten tulee pilkut sopivasti erätauko. Go on, Evie! Come on, Evie! Well, pressed, Evie! Well done! I'm not all the time. Keep them going, Grace. Yes, hyvä Peppi! Hyvä Peppi! Hienoa! Hyvähän se katto. Hyvä Peppi! Hyvä Eppi! Se onkin hidas. Kosta. Come give me a shout. Hyvä Peppi! Hyvä Peppi! Hyvä Peppi! Hyvä Welcome.
Tämä on nahka, voisi olla eri mieltä. Tämä oli oikeasti niinku ihan superhomma lähteä. Ei harmita yhtään. Niin mä en nauraa, että me ei olla ehditty edes sinne. Ei me. Let's go! Me oltiin tuossa Skandinaavin muodossa. Joo. Siellä on maattu varmaan joo, kun ne antoi lisää. Vielä vaan Julle! Ei oo hätää, mut ei mene kuule. Äsken se varmaan tuli sinne. Joo. Ei toi varmaan olla nelkkä, jos se on olla ylkkä. Siltä palloa tai pois. Ei toki pituudelta toi olisi 0-4 ihan helposti.
on, se on nyt siellä. Ei ole. Moi, täällä on peli kesken. Mitäs sun kuuluu? Moi. Peli on kesken. Onks sulla asiaa? Mitään, joo. Yleensä ehkä olis vastaan. Joo, lööpistä, kun on tyrkän hankkeen, se ei ole yes. Hyvä! Soitellaan tässä, kun tää peli on joskus nousi soittaa. Oletko jo siellä ollut? Pidetään palloa, hei! Se on 2-0, pidetään palloa! Soitetaan tuossa vähän myöhemmin. He presses his head, press! Press your head! Oh, go, brilliant! Voidaan kertoa, että mitä katsoa. Päälsi! Hienoa! Press your head! Yhdellä kädellä ja sieltä pallo. Mene. Joo, siinä mä luulen, että Arberia kyllä juoksee tuolle ihan. Vielä. Ei ole pieni toi toinen kakkos, mikä tää keskikenttä. Onko tää 9 ja 10? Ei, joo. Niin, mutta onhan sitten tuo nelonen ja noin vaan vähän kapeampi. Tuo alhaan sama, niinku pidempi kuin tuolla alhaalla. Näyttää niin helpolta tää homma. Hyvä Peppi! Come on! Menee kyllä hyvin tuo 9 vieressä ja se paljon jää tässä käytössä. Se on hyvä, se on. Jee vaan, Jule!
tuloksia. Ivi, come on, it's a fight. Keep going. Come on, lad. Come on, lad. Come on, lad. Come on, Well, not just pay to get out, come on. Look at mitä enemmän tota aikaa mitä enemmän lähtee vaan kolmas maali on sitten Go, Jimmy!
kutia. Hyvä Maija! Mitä se? Hyvä Ada! Hieno työ Ada! Ei pääse, ei pääse! Ei pääse. Hyvin pidät, ei pääse! Älä tuo vittu taas tähän just! Hyvä Peppi! Ja nyt on ysin vieressä. Ysin vieressä yksi. Unohda pallo ja yksi ysin vieressä. Ei voi olla. Aina vain isolla. Nyt vaan kaikki mahdollisimman isolla tonne syvään, niin niitä kestää aina se miesin tullessa. Odotan hetki, kun vaihdetaan. Tollahan espanjalaiset tekee just kutiskulttuuri, pötkötellä ja maan tuolla. Miksei siinä on koko ajan joku vieras? Hei! Nyt ei saanut tosta ihan samalla kuin Lotta, kun näin liikkaan paljon. Nyt on ysin vierille, pitää saada joku. Kova Epsi! Vielä vaan läheltä! Ei riikä pitää kunnossa. Hei nyt ihan kamo, nyt täytyy siis pelaaja, ei mitään toppari, vaan keskikenttä pelaaja urat on ysi kokeen. Sä näet sen vieressä ja topparista on siellä lailla. Se, että se on toppareiden pidettävänä, ne joutuu huomioimaan niin kuin kaiken muun. Ja sit kauas. Hyvä Lotta, ja sit kauas. Koko ajan, mitä mun on ollut kauas? Älä anna sille, että nyt vaan kauas. Hei! Hei! Molempiin suuntiin! Kolo! Yli menee, on jo maaliin. Hyvä Maija, ei kiire! Rauha! Isolla ylös vai? Tule vaan! Nopeutta! Tule ylös vai? Elä sinne, ei! Jatka isolla, syvään. Lasku,
Ota Miisa! Vielä, vielä! Miksi tää ysi luuta tekee näin hauta? Hyvä! Yes! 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 Katkoo, katkoo, katkoo! Hyvä tytöt! Ei hätää, ei hätää! Rauhaa! Tulee parkentaa lisää. Nyt näin tässä mennään. Ei sitä mitään järkeä noille huomioon. Vaikka sivuraadiossa. Mitä meidän? Mitä meidän? Jes. Mene, mene, mene! Thank you.